uuden videon pariin. Tänään mä teen Q&A osa 2. Tää on ehkä pikkusen myöhässä, koska mulla on ollut täällä tauko ja se johtuu ihan vaan teknisistä ongelmista. Mutta nyt mennään ensimmäiseen kysymyksen pariin. Ensimmäinen kysymys on sun nimi. Mun nimi on Milla. Mä en oo hirveästi puhunut täällä. Monet varmaan ihmettelee, että miksi. Mutta mä oon vaan kokenut, että se ei oo ehkä niin kovin tarpeellinen tieto. Miksi aloitit tubettaa? Ihan mielenkiinnosta aloitin, koska siis mun paras kaverini aloitti myös. Ja mä ajattelin, että oh my god, munkin pitää kokeilla sitä. Mutta joo, oikeasti kannattaa kokeilla sitä. Se voi olla hauskaa, se voi olla tylsää, riippuu ihmisestä. Jos et heti onnistu, älä ikinä luota. Kysymys numero 3. Jos olisi pakko valita Sanni, Elinora vai Eveliina, niin minkä mä valitsisin? Kaikki on ihania, koska Eveliina, se on ihan sairaan taitava vaihtaa hiustyyliä ja muutenkin tosi ihana ihminen. Elinorakin on semmonen ymmärtäväinen, ihana, kaunis, kaikki on kauniita. Sanni on rohkea, erilainen, rohkaava, täydellinen. Kaikki on täydellisiä, siis oikeesti mä en... kaikki on ihania, mutta valitsisin Sannin ihan vaan siksi, koska Sanni jotenkin vaan on kaikista silleen, se on niin ihana, erilainen, rohkaava ja kaikkea. Mä tykkään sit ihan sikana ja se on mun esikuva tällä hetkellä. Numero 4. Kuinka paljon tykkäät Sannista? Mä tykkään Sannista miljoona, chiljoona, kiljoona, hirjoona, peljoona, en mä tiedä, prosenttia. Siis se on ihana tyyppi, niin kuin mä sanoin, että joo. Mut siis oikeesti love. Todella paljon. Mähän näen sen nyt sitten, sen mun nimi on Sanni kiertueella vasta huhtikuussa Lahden Finlandia-klubilla. Ei siihenkään mitään vuotta oo. Odotan tosi innolla keikkaa, koska Sannin keikat on aina semmosia tosi energisiä ja sellaisia. Ihan tosi erilaisia kuin kaikkia muiden. Kysymys numero 5. MP sun sisko eli MP Lilli. Lilli on kiva, kohtelias, hauska, hankala, niin kuin me kaikki. Varmaankin noita puolia. Mä en halua sanoa mitään numeroa, koska se on kuitenkin mun sisko ja se on omalla tavallaan tärkeä. Kysymys numero 6. Lempi Disney-elokuva. Mun lempi Disney-elokuva on Vaiana. Siinä on niin ihana meno ja Frozen. Siis mulla on 2, Vaiana ja Frozen. Koska Frozenissa on se, niin kuin Evelinallakin, että ei se perus sai miehen ja meni naimisiin, vaan siinä se sisaruus on se tärkeä juttu. Ja Moana kautta Vaiana siksi, koska mun mielestä se How Far You Go kautta Taivaan Nantaan laulu, se on oikeasti ihana. Ja semmonen jotenkin niin semmonen, että se haluaa olla vapaa. Se haluaa mennä sinne saaren ulkopuolelle ja etsiä itsensä ja silleen, koska se meri valitsi sen, että sen kuuluu mennä sinne. Niin kuin mun mielestä nämä kaikki Disney-elokuvat on ihania, koska siinä on se taikuus, ihmeellisyys ja rohkeus. Ne on ne 3 juttua, mistä mä oikeesti välitän kaikista eniten niissä. 7. kysymys. Lempibiisi Sannilta. Se vaihtelee tosi usein, koska Sanni julkaisee aika usein uutta musiikkia. Mutta tällä hetkellä semmonen kun Soita mua semmoiselta albumilta kuin Lelu. Se on siis sen toinen albumi. Mun mielestä tää on sairaan hyvä biisi. Tykkään kun siinä on semmoista nössöilymeininkiä, vaan siinä on semmonen tosi kova, ihana, rohkea, rokkaava, kiva meininki. Siksi se biisi ehdottomasti. 8. kysymys, eli viimeinen kysymys myös. Minkä takia meikkaat? Siis tätä on kysytty aivan sairaasti. Mä en niinku osaa sanoa numeroa kuinka paljon, mutta varsinkin siinä mun arkimeikkivideoissa on kysytty. Eli siis mä ajattelin, että olisi kiva ladata semmoinen video. Mä latasin sen ja no sanotaanko niin, että se ei mennyt ihan niin kuin sen olisi ehkä pitänyt mennä. Tai ehkä mä olisin toivonut, että se menee. Tosiaan toivon, että se olisi ollut vähän menestyneempi video kautta ei niin ehkä alapeukutettu video, jos noin voi sanoa. Ja silleen, tosiaan kaikki kommentit, kommentoikaa ihan rauhassa, haukkukaa mun ulkonäköä, ei se haittaa mua, koska mä tiedän, että
Se on vaan tärkeää, että sä itse välität miltä sä itse tiedät, että sä oot kaunis omalla tavallaan ja itse tykkäät itsestäsi. Joten joo, muistakaa rakastaa itseänne. Yleensä monet antaa ymmärtää, että meikkaa siksi, että sä näyttäisit kauniilta. Mut okei, fine, mä myönnän, mustakin se on, mutta se on vain yksi syy, jos pääsyy. Mun mielestä on vaan niin hauskaa heilutella siveltimiä ja tehdä kaikkia erilaisia luukkeja ja kokeilla eri tyylejä ja silleen. Mun mielestä se on tosi kivaa. Mut joo, kiitos tosi paljon kun katsoit tän videon. Laita ihmeessä peukku pystyyn, jos tykkäsit ja kommentoi alas, jos sä haluat joskus toista Q&A-videon. Muista myös tilata mun kanava ja laittaa kello päälle, niin tiedät aina kun tulee uusi video. Joo, ei varmaan mitään muuta. Tänään alkaa hiihtoloma. Pitäkää hauska hiihtoloma. Eilen on ystävänpäivä. Toivottavasti vietitte aikaa jonkun ystävän kanssa tai näitte jotain ystävää tai annatte jonkun kortin tai jotain. Joo,